Eli lähdetään avaamaan vähän sitä Dharma-tulkitsija koulutusmatkaa ja mitä se Dharma-tulkitsija tekee, mitä se on se Dharma-tulkinta. Ihan tässä hetkessä sä voit tunnustella, te ketkä olette linjoilla ja ylipäänsä videon äärellä, niin teillä ehkä jonkinlainen käsitys on siitä, mikä on dharma-tulkinta ja mitä on tai kuka on, millainen on dharma-tulkitsija, miten se sussa näyttäytyy tai miten sä toimisit dharma-tulkitsijana. Voit hetken aikaa tunnustella sitä sanoina, terminä ja tunteena, mitä on dharma-tulkinta, valmennuksellinen dharma-tulkinta. Mä lähden avaamaan sulle tänään sitä, että mitä se on meidän koulutuksen kautta, mitä se tarjoaa sulle koulutus siihen sun autenttiseen dharma-tulkitsijuuteen. Eli jokainen toimii ihan täysin puhtaasti, autenttisesti sieltä omanlaisenaan ohjaajana, valmentajana, tulkitsijana. Mutta se, mitä koulutus tarjoaa, on ne valtavan toimivat menetelmät ja työkalut. Eli se, että sulla on valmis työkalupakki, mistä sä katsot, että hei, tämmöinen keissi, tämmöinen asiakas, tämmöiset huolet ja murheet ja ongelmat tai haasteet elämässä. Eli mä menen tänne mun työkalupakille ja mä nappaan täältä nämä harjoitukset, nämä tekniikat ja nämä toimii tällä asiakkaalla. Tai lähdetään kokeilemaan, toimiiko nämä tällä asiakkaalla. Mutta se, että sulla on niin kun koulutuksen jälkeen semmoinen selkeys, että sä et lähde luomaan täysin tyhjästä sitä, että mitä se dharma-tulkinta on, koska mulla on valtava määrä valmennuksellisia työkaluja tarjota sulle dharma-valmennuksellisia. Eli me mennään sitten taas, jos siellä on joku, joka on elämänhallinnan ohjaajan koulutuksen käynyt tai sä oot käynyt jonkun valmentajakoulutuksen, niin dharma-valmentajuus on sitten taas ihan oma juttunsa. Totta kai siellä pätee ja te saatte ratkaisukeskeisen valmennuksen perusperiaatteet koulutuksesta. Mutta siellä on kuitenkin, kun me lähdetään ihan puhtaasti siihen dharma-tulkintaan, niin meillä on ihan omat työkalut ja tekniikat ja menetelmät, mitä me hyödynnetään. Eli ne ei ole niitä samoja tuttuja valmentajan harjoituksia. Löydä oma tarkoituksesi ja opi ohjaamaan myös muita oman dharmansa äärellä. Ja te, ketkä olette mukana koulutuksessa, Dharma-tulkitsijakoulutuksessa, tai jos et vielä ole mukana, mutta halusit tulla kuulemaan tästä lisää, niin jos tulet mukaan koulutukseen, niin suosittelen, että heti mahdollisimman pian lähdet jo tutustumaan siihen, mitä se on sulle, se dharma-tulkitsijuus, ja miten sä lähtisit avaamaan sitä sun asiakkaille. Se, että sä lähtisit heti puhumaan siitä, koska me ollaan tietyllä tavalla Suomessa varsinkin tämmöisten sanojen ja termien äärellä, mitkä ei ole hirveän tuttuja. Tänä päivänä onneksi yhä enemmässä määrin niin alkaa olla tuttua asiakkaille, mikä on dharma. Ja sitten taas tulkitsijuus tulee sieltä usein tarot-tulkinnan puolelta. Eli se alkaa olla niin kuin nämä sanat jollain tavalla meilläkin onneksi tuttuja, mutta me ollaan kuitenkin semmoisten sanojen äärellä, että meidän täytyy vähän opettaa meidän asiakkaita ensin käsittämään, että mistä me puhutaan, jolloin mä suosittelen, että me lähdetään heti puhumaan näistä asioista, jotta sun asiakas alkaa ymmärtää, mitä on dharma, mitä on dharma-tulkinta ja miten sä pystyt auttamaan häntä sen kautta. Tervetuloa siis kaikille tähän Dharma-tulkitsijakoulutuksen esittelyyn. Koulutus syntyi ihan puhtaasti semmoisesta mun omasta syvästä kutsusta tarjota ihmisille tukea tähän aikaan. Valtaosa ihmisistä etsii jollain tasolla tiedostamatta tai tietoisesti itseään tällä hetkellä. Se, että vaikka jos me jaetaan tietyllä tavalla, mä en tykkää hirveästi tämmöisestä jaottelusta, mutta sitten kuitenkin toisaalta maailmankaikkeus on usein vastapuolia ja vastapainoja ja usein se kaikki syntyykin siitä jaottelusta maailmankaikkeudessakin. Mutta jos tunnustellaan ihmisiä, jotka ei ole tällä tavalla kuin me ollaan henkisellä polulla, me ollaan oikeasti tietoisesti kiinnostuttu siitä, kuka mä olen,
mikä mun tarkoitus on, miten mä voin palvella parhaalla tavalla, miten mä voin luoda omasta elämästäni entistä nautinnollisempaa, ihanampaa. Eli sä tietoisesti oot itse sillä omalla tutkimusmatkalla. Mutta sitten on se toinen puoli ihmisiä, jotka ei ole tietoisesti tällä matkalla. Ja myös he tiedostamattomalla tasolla tänä päivänä kipuilee ja kärsii sen asian kanssa, kun he eivät tiedä, kuka he ovat ja mitä he haluavat. Ja elämässä tulee haasteita vastaan, niin he painaa puskea siellä duunissa suorittaakseen ja pyrkiäkseen kohti unelmia semmoisella niin kuin vanhan tietyllä tavalla mallin mukaan ja puskemalla ja maskuliinienergialla, stressillä ja ahdistuksella. Myös he kipuilee tässä ajassa, vaikka he ei tietoisesti käsitä, että heillä on kaipuu kotiin, kaipuu itseensä, kuka mä ihan oikeasti olen, mikä on mulle tärkeää, mitä mä haluan elämältäni, miten mä voisin voida entistä paremmin. Ja tämä on mulle itselle semmoinen tänä päivänä tosi sydämen asia, tukee ihmistä siinä, että myös ne ihmiset, joiden tietyllä tavalla kanssa meidän ei ole tarkoituskaan työskennellä, me emme syötä meidän ajatuksia, emmekä mä väkisin yritä muuttaa tai tarjota apua ihmisille, jotka ei tietoisesti sitä apua halua vastaanottaa. Mutta me pystytään tarjota omalla esimerkillä ja omalla energialla. Se on kaiken ytimessä. Eli se, että sä voit omalla tietoisella, heränneellä energialla näin sanotusti, eli sä olet tietoisesti tällä matkalla, niin sä pystyt sillä sun energialla tukemaan niitä ihmisiä, jotka ei tietoisesti ole uskaltanut tai osannut tai ei tunne kutsua, jopa tuntee ehkä vastustusta tätä maailmaa kohtaan, niin heidän ei ole tarkoituskaan sinne tällä tavalla syöksyä, eikä meidän ole heitä tarkoitus tänne meidän maailmaan niin kuin väkisin napatakaan. Mutta se, mitä mä puhuin, niin energia on kaiken ytimessä. Eli sä tuot tasapainoa, kun sä elät sun omaa dharmaa. Sä tuot sillä tasapainoa sun ympäristöön. Eli koulutus syntyi tosiaan selkiyttämään ihmiselle näkyväksi ja ihmismielellä ymmärrettäväksi sen oman sielun tarkoituksen sekä sen ilmentämisen. Moni etsii itseään ja omaa suuntaansa. Dharma-tulkitsija selkiyttää polkua ja tuo ymmärrystä itseään sekä elämäänsä kohtaan. No miksi tämä koulutus? Miksi Dharma-tulkitsija koulutus? Maailma kaipaa ohjaajia, jotka auttaa ihmisiä kuulemaan omaa sisäistä ääntään ja tukevat autenttisessa itsensä toteuttamisessa. Tämä koulutus vie sut henkilökohtaiselle matkalle ja antaa sulle valmennuksellisen työkalupakin. Eli tämä on ennen kaikkea myös sun oma henkilökohtainen matka itseesi ja siihen sun omaan dharmaan. Dharma-tulkinta on matka merkitykseen, sisäiseen selkeyteen ja rohkeaan oman tarkoituksen ilmentämiseen sekä unelmaelämän toteuttamiseen. Sä opit luomaan oman unelmiesi elämän sekä työnkuvan ja valmentamaan siihen myös muita. Maailma yksinkertaisesti voi paremmin, kun yhä useammat ihmiset elää linjassa oman dharmansa kanssa. Eikö vaan? Kun yhä useampi ihminen elää mielen rauhassa itsensä kanssa, oman elämänsä kanssa, sitä on elää dharmassa, dharman kanssa linjassa, niin maailma voi paremmin. Eli se kärsimys ja kipu ja sodat ja taistelut johtuu siitä, että ihmiset elää aika vahvasti ristiriidassa sen syvän sisäisen rauhan kanssa. Ja jos me saataisiin jollain tavalla omalla energialla ja omalla panoksellamme tuettua maailmankaikkeutta ja ihmisiä täällä voimaan paremmin itsessään, niin sitä kautta kun ihminen voi yksilönä paremmin itsessään, maailmankaikkeus alkaa voida paremmin yhdessä. Koulutusmatka on todellakin henkilökohtainen kasvu. Mitä koulutus antaa sulle siis henkilökohtaisesti? Sä tulet löytämään selkeyden siihen sun omaan elämään, kirkastat sun oman sielun tarkoituksen. Sä opit kuuntelemaan sun intuitiota ja sisäistä ääntä. Löydät rohkeuden sanoittaa sun toiveet ja unelmat. Ja sä saat työkalut, jolla sä voit kehollistaa sun oman unelmaelämän tavan. Mikä siitä on se ammatillinen hyöty? Jo yksinkertaisesti puhtaasti henkilökohtaisen
Elämän hyödyt on varmasti monelle semmoisia, että kokee, että se tulee muuttamaan oman elämän aivan täysin ja sitä kautta se tulee muuttamaan sun työnkuvaa ja yritystoimintaa ja muuta. Mutta sen henkilökohtaisen kasvun lisäksi sä tulet saamaan ihan mahdottoman upean ammatillisen hyödyn. Eli mitä koulutus antaa sulle sitten taas valmentajana. Se antaa selkeän menetelmän dharman oivalluttamiseen. Eli sulle ei ole kysymysmerkkejä, miten mä autan mun asiakasta oivaltamaan oman dharmansa, vaan sulla on selkeät työkalut siihen, miten sä sen teet. Ratkaisukeskeisen valmennuksen periaatteet käytännössä tulee sulle tutuksi. Välineet sanottaa asiakkaan oivallukset näkyväksi. Työkalupakin tuut saamaan ja siihen sisältyy tosiaan Dharma-kortit, valtava määrä kysymyksiä ja erilaisia harjoituksia, tehtäviä, kirjallisia, erilaisia harjoituksia, tehtäviä, mitä sä pystyt toteuttamaan sitten taas sun asiakkaan kanssa. Ja Dharma-korttipakka lähtee jokaiselle postitse kotiin. No mennään kohta, joo. Mä olin alkamassa puhumaan jo korteista. Puhun kohta korteista lisää. Kohta korteista lisää, kun on niiden aika. Mutta koulutus käytännössä jaetaan 3 askeleeseen. Eli me kuljetaan koulutusmatka noin 3 kuukauden aikana. Eli se 3 askelta vaikuttaa siellä pohjalla. Eli ensimmäinen askel on se selkeys ja intuition avaaminen. Eli koulutuksen ensimmäinen vaihe tuo sulle kirkkaan selkeyden siitä sun omasta tarkoituksesta. Sieltä se kaikki lähtee ja sen ilmentämisestä. Sekä tulee avaamaan sun intuition kanavan auki, jotta sä pystyt olla mahdollisimman rehellinen, autenttinen, avoin kanava, tietyllä tavalla kanavoimaan, tulkitsemaan sitä sun asiakkaan dharmaa. Kakkosaskel, työkalut ja valmennusmenetelmät, eli toisessa vaiheessa opit ne erilaiset toimivat välineet sekä selkeän menetelmän, minkä kautta sä oivallutat myös muita siihen oman dharman toteuttamiseen. 3. askel on se työkalupakki, eli työkalupakin yhteen kokoaminen tai kasaan kokoaminen, eli mitä kaikkea siellä ihan oikeasti sulla on, miten sä niitä käytät ja niiden selkiyttäminen itselle vielä kasaan. Sekä sen sun oman dharman kehollistaminen. Eli opettaa sua kehollistamaan sun oman unelmaelämän tavan, se 3. askel. Eli koulutuksen kulku. Koulutus tulee kestämään sen 12 viikkoa 3 kuukauden aikana. Ja sä saat joka viikko uuden materiaalin. Jos sä kuljet tosiaan Dharma Yin-ohjaajakoulutuksen kanssa, tulkitsijakoulutusta, sä tulet saamaan aina maanantaisin joka viikko tulkintamateriaalin ja sulla ei ole mikään kiire ja materiaali on tosi selkeästi rakennettu. Eli tämä ei ole niin kuin, nyt ei ole tarkoitus tarjota sulle ihan järkyttävää määrää, semmoista niin kuin pläsäystä joka viikko, että hei tässä ja saat niin kuin hukut sen kaiken alle, vaan nyt on tarkoitus, että me selkiytetään sulle se konkreettinen kaava ja menetelmä. Eli sun on tosi helppo kulkea sen viikon aikana, jo käydä viikon aikana ne materiaalit. Ja sitten taas kerran kuukaudessa tulee se Dharma Yin-ohjaaja materiaali. Eli sä kerkit aina nämä mukavasti niin kuin lomittain kulkea myös. Mutta tosiaan ei ole minkäänlaista aikamäärettä eikä sun ole pakko ehtiä käydä edellisen viikon aikana, vaikka seuraavalla viikolla jo aukeaa materiaali. Sulle jää ikuisesti nämä käyttöön ja sä kuljet niitä askeleita siellä hiljalleen sun täysin omassa tahdissa. Sä et jää mistään jälkeen eikä mitään tapahdu. Mikään ei mene pieleen, vaan tärkeintä on se, ja siihen koulutusmatka tukeekin, että sulla pysyy semmoinen niin kuin selkeys, järjestelmällisyys ja järki päässä, että siellä ei tule niin kuin sitä semmoista hukkumista sen kaiken informaation ja valtavan määrän tavaraa alle, vaan kaikki on tosi selkeästi palasteltu. Joka viikolla tosiaan selkeä video, luento, harjoitus ja lisätyökalut sukeltamaan syvemmälle siihen sen kyseisen viikon teemaan. Mahdollisuus ja suositus on myös pariharjoittelun koulutusmatkan aikana. Siitä mä puhun siellä, kun avataan materiaali teille auki. Eli verkkokoulutusmateriaali avautuu tällä viikolla jo ja tulee ennakkotehtävä sinne. Mutta koulutuksen voi aloittaa myös tämän kuun aikana myöhemmin toki omassa tahdissaan.
Tosiaan siellä tulee ohjeet siihen, että miten sit pariharjoittelua voisi tehdä toisen oppilaan kanssa. Siihen mä suosittelen lämpimästi, mutta jos se tuntuu vieraalta ja se ei ole kutsuva, niin sitten taas mä kannustan siihen, että sä lähtisit tekemään harjoitustulkintoja tai harjoitusohjauksia jossain vaiheessa koulutusmatkan aikana. Eli 1-4 viikon aikana selkeys ja intuitio oppilas löytää oman tarkoituksensa ja oppii kuuntelemaan sitä omaa sisäistä ääntään. Toisen kuukauden aikana eli 5. viikon - 8. viikon aikana työkalut ja menetelmät, eli oppilas oppii Dharma-tulkitsijan välineet ja valmennusmenetelmän. Sitten taas viikot 9-12, eli se 3. kuukausi. Oppilas yhdistää oppimansa kokonaisuudeksi ja oppii kehollistamaan sen oman elämän tehtävänsä. Eli tässä vielä ensimmäinen kuukausi, mitä se pitää tälleen isossa kuvassa. Siellä on viikko 1 johdanto Dharma-tulkitsijan rooliin, oman tarkoituksen ja Dharma-ajattelun perusteet. Viikko 2 intuition merkitys ja harjoituksia intuition avaamiseen. Viikko 3 sisäisen äänen kuunteleminen, Dharma-kysymykset ja lyhyet harjoitukset. Viikko 4, selkeys siihen sun omaan elämäntehtävään, oivalluksia ja reflektointitehtävä tästä ensimmäisestä kuukaudesta. Ja 2. kuukaudella me lähdetään sinne Dharma-korttien käyttöön, erilaisten kysymyksien, harjoitusten hyödyntämiseen, ratkaisukeskeisen valmennustaitojen kehittämiseen ja sen dialogin rakentamiseen. Eli mitä se on sitten valmentajuus siinä tulkitsijuudessa. Omien oivallusten sanottaminen ja asiakkaan tukeminen niiden löytämisessä. Ja 8. viikolla siellä on se Dharma-tulkinta käytännössä, case-esimerkit ja reflektointi. Ja täällä vahvasti suosittelen niitä omia harjoitusohjauksia tai harjoitustulkintoja. 3. kuukaudella siellä tulee se työkalupakin kokoaminen, menetelmät, kortit, harjoitukset, kehollistaminen ja unelma-elämäntavan konkretisointi. Viikolla 11 integraatio, valmennustaidot ja Dharma-tulkitsijan kokonaisuus. Viikolla 12 se loppuharjoitus, reflektointi ja se integroiva Dharma-tulkinta, eli niin sanotusti lopputyö. Lisäksi siellä on lisämateriaalia ja työllistymisen ohjeet sulla materiaalissa, eli mitä se sitten taas työllistymisen kannalta tarkoittaa Dharma-tulkitsijuus. Miten sä voit Dharma-tulkitsijana työllistää itsesi ja tienata lisätuloja. Tai vaikka kehittää koko yritystoiminnan tai työnkuvan Dharma-tulkinnan ympärille. Ei pelkästään lisätuloja, eli sulla on mahdollisuudet aika rajattomat, kun sä lähdet palvelemaan sillä sun omalla sielun tarkoituksella, miten se tulee näyttäytymään. Se sun oma tarkoitus tässä Dharma-tulkitsijuuden ohessa, eli se, että sä saat menetelmät, työkalut, tietynlaisen tittelin tai nimikkeen, niin lopulta kuitenkin kaikki linjataan siihen sun omaan dharmaan. Sillä ethän sä toteutat kenenkään muun tehtävää tai tarkoitusta tietyllä tavalla, vaan tarkoitus on avata koulutuksen kautta se sun oma dharma sulle näkyväksi. Luonnollisesti sun omaa dharmaa tulee osa olemaan myös dharma-tulkitsijan työ, koska sä koulutuksen kuljet, eli se varmasti tulee jollain tavalla näyttäytymään, mutta millä nimellä ja millä tavalla, niin se jää täysin ihan sun avattavaksi, eli se lähtee avautumaan siellä matkan aikana. Dharma-kortit löydät tarkoituksesi. Dharma-kortit sä saat tosiaan postissa kotiin. 44 oivalluttavaa kysymystä oman tarkoituksen kirkastamiseen. Vaikka sulla olisi pakka jo itsellä valmiina, niin sä saat toisen pakan. Eli nämä on ihania nostaa asiakkaalle kortti, hyödyntää eri tavalla. Eli tämä on loistava intuitiivinen työkalu valmennukseen. Sä voit käyttää näitä yksin tai asiakkaan kanssa ja jokainen oppilas tulee tosiaan saamaan tämän pakan postissa. Valmennuksellinen lisätyökalu siis. Dharma-tulkitsija hyödyntää valmennuksellista keskustelua ja oivalluttavia kysymyksiä sekä selkeitä Dharma-valmennuksen tehtäviä, harjoituksia ja menetelmiä, minkä kautta asiakas saa selkeyden siitä omasta dharmastaan ja sen toteuttamisesta. Dharma-kortit toimii lisätyökaluina keskustelun avaamisessa, yhden intuitiivisen viestin tai kotiharjoituksen tarjoamisessa tai useamman kortin tulkinnassa. Eli tarotkorttien tapaan voidaan hyödyntää näitä. Eli sä tulet
matkan aikana oppimaan, millä tavalla sä voit käyttää Dharma-kortteja apuna. Dharma-tulkinta voi olla joku kerta asiakkaalle niin, että sä hyödynnät vaan kortteja. Se voi olla niin, että kortit ei näyttäydy ollenkaan jonain kertana asiakkaalla. Tai sitten se voi olla ensimmäinen, kun sä tapaat asiakkaan ja lähdetään avaamaan keskustelua, mitä on Dharma ja mitä me tänään lähdetään purkamaan ja käsittelemään ja nostetaan intuitiivisesti kortti, tunnustellaan sitä kysymystä siinä alussa tai keskellä valmennusta tai sitten siellä lopussa kotiharjoitukseksi esimerkiksi asiakkaalle. Ja mä tykkään tosiaan itse antaa usein sen kortin asiakkaalle sitten itse matkaan mukaan. Eli siitä syystäkin ihana, jos sulla on kotona jo oma pakka olemassa, niin tulet saamaan postissa vielä ton pakan, mitä sitten voit toki hyödyntää omalla tavalla, ja vaikka sulla 2 pakkaa olisikin, mutta mä tykkään tosiaan antaa, säkin voit hyödyntää sitä yhtä pakkaa sillä tavalla, että sä annat asiakkaalle mukaan sitten sen kortin, mikä hänelle sieltä nousee. Toki sitten se pakka hupenee sulla siinä. Mutta siitä syystä justiin loistava, jos sulla on siellä jo olemassa oleva pakka. Tai sitten tosiaan vaan käytät niin, että nostelette asiakkaan kanssa niitä sieltä. Pysähdytään ihan hetkeksi. Eli käytännön tämmöinen pieni tunnustelu, mitä se sitten se Dharma-tulkitsijuus tai mitä se korttien käyttö siellä tulkinnan ohessa voi olla. Mä oon nostanut sulle nyt kortin tuohon, sä näet siellä slaidissa ton kortin. Milloin olen tuntenut olevani täysin linjassa Dharmani kanssa? Mitä tein ja miksi se tuntui niin oikealta? Selkiytän itselleni nyt sen, miltä tuntuu elää omassa dharmassa. Eli mitä tämä kortin kysymys herättää sussa? Sä voisit kirjoittaa ylös tai sitten ihan vaan tunnustella hetken tätä viestiä. Eli tätä on se Dharma-tulkitsijuus myös sille asiakkaalle. Hyödynnetään me korttia tai ei me hyödynnetä korttia? Tämä kysymys voitaisiin esittää ihan ilman kortteja tai tämän kaltaisia tai vielä syvälle sukeltavampia kysymyksiä. Mutta se, että sä voit vaikka sulkea hetkeksi sun silmät ja mä toistan sulle vielä ton kortin viestin. Milloin sä oot tuntenut olevasi täysin linjassa sun oman dharman kanssa? Mitä sä teit silloin? Ja miksi se tuntui niin oikealta? Saatko sä kokemusta, kosketusta, jollain tavalla muistoa, muistijälkeä sun kehoon siitä, milloin sä oot tuntenut olevasi täysin linjassa sun oman tarkoituksen kanssa, sun oman dharman kanssa? Mitä sä oot silloin tehnyt? Ja miksi se tuntui niin oikealta? Eli tärkeintä tässä viestissä, tässä kortissa ja tässä kysymyksessä on se, että sä selkiytät itselle nyt sen, miltä tuntuu elää omassa dharmassa. Sä voit kirjoittaa sitä auki. Ihan vaan kirjoittaa paperille, miltä tuntuisi elää omassa dharmassa, puhtaasti linjassa. Siihen mä laitoin vielä tuommoisen visualisointiharjoituksen, mitä voi tunnustella ja sitä kautta vielä avata vähän, miltä tuntuisi, jos sä voisit kuulla sisäisen äänesi selkeästi. Toteuttaisit itseäsi vapautuneesti ja eläisit unelmiesi elämää todeksi. Miltä se tuntuisi? Ja kaiken lisäksi sä auttaisit vieläpä muitakin löytämään sen oman autenttisimman itsensä ja oman tarkoituksensa. Miltä se tuntuisi? Eli sitä on eläminen omassa dharmassaan. Ja tärkeintä olisi saada se kosketus siihen, että mitä se on sulle, jotta sä saat tietyn tunnetilan, mitä kohti navigoida. Sä tunnistat, mitä on elää linjassa oman dharman kanssa. Ethän sä suinkaan voi tukea siihen muita, jos ei sulla ole itsellä siihen kosketuspintaa eikä selkeyttä. Mutta se tulee koulutusmatkan aikana avautumaan sulle.
Se sun oma tarkoitus ja mitä siinä on elää ja miten se kehollistetaan ja miten sillä omalla dharmalla voi työllistyä. Eli se oma dharma puhtaasti vielä näin selkiytettynä on elämistä linjassa sen oman korkeimman potentiaalin kanssa. Se on elämistä linjassa sun omien toiveiden, haaveiden, unelmien kanssa. Ja se, että ne toiveet, haaveet ja unelmat ei enää ole mitään kaukaisia pilvihattara-kuvia tuolla jossain, vaan se, että me koulutuksen aikana rakennetaan se silta kohti sinne niitä sun unelmia, minkä kautta me saadaan se sun oma unelmaelämä kehollistettua jo tässä hetkessä. Ja sulla on selkeät työkalut, välineet toteuttaa sun elämässä ne asiat todeksi, mitkä on sulle tosi tärkeitä. Ettei ne jää semmoisiksi asioiksi, minkä kanssa sä tulet kuolemaan, vaan ennemmin, että ne unelmat on asioita, minkä kanssa sä elät tässä elämässä. Kysymystä tai tunnustelua voi jatkaa vapaasti siellä kotona sitä aina, kun tuntuu siltä. Eli Dharma-tulkitsija-koulutus, käytännön tiedot, kesto on se 12 viikkoa, noin 3 kuukautta. Viikoittaiset materiaalit ja harjoitukset, mukana Dharma-kortti, pakka ja ohjausharjoituksia. Siellä on se early bird-hinta vielä 6,80. Normaalisti se tulee olemaan, kun se starttaa taas tai avautuu ovet, niin 1280. Eli me aloitetaan koulutusmatka siellä 15.9. Tällä viikolla ja mä avaan siellä jo mukana oleville oppilaille koulutusmateriaalin ja ennakkotehtävän, mutta tosiaan varsinaisesti ensimmäinen matsku aukeaa siellä ensimmäisen viikon materiaali tuossa 15.9. Ja matkanhan voi tosiaan aloittaa milloin vain. Eli vaikka ovet sulkeutuu sitten taas Dharma-tulkitsija ja Dharma-Jin-ohjaaja koulutukseen, eli mukaan ei pääse enää tämän kuukauden jälkeen ilmoittautumaan, niin se ei tarkoita toki sitä, että jo mukana oleva voisi aloittaa myöhemmin. Eli mulla on yksi asiakas, joka laittoi viestiä, että hänellä on niin tuhti syksy, että voiko hän nyt jo ilmoittautua ja tietyllä tavalla ostaa koulutuksen tai alkaa maksaa sitä, mutta hän voisi avata vasta ensimmäiset materiaalit lähempänä siellä joulua. Niin totta kai se onnistuu. Eli kun ei meillä ole mitään semmoista matkaa, mikä sun tulisi kulkea, mutta sä pystyt hyödyntämään nyt tässä hetkessä sen, että sä saat sen materiaalin tämän vuoden puolella ylipäänsä käyttöösi ja se, että sä pystyt hyödyntämään siellä noin hurjat etuhinnat, mitkä ei tule toistumaan enää koskaan, vaikka sitten ensi vuonna koulutukset avautuukin ovet uudestaan. Kelle tämä koulutus on? No sulle, joka etsit omaa sielun tarkoitusta. Sulle, joka haluat oppia ohjaamaan muita syvällisesti. Ja joka haluat konkreettisia työkaluja ja valmennusmenetelmän. Sulle, joka haluat työllistyä Dharma-tulkitsijana. Tai hyödyntää sitä Dharma-tulkitsijuutta toki siellä sun oman työnkuvan ohella mukana. Tai omassa elämässä toki se tästä puuttuu kenelle. Tänään se on sulle, joka etsit omaa tarkoitusta, kyllä. Mutta että tosiaan ei ole pakko työllistyäkään, että se on aina, joskus aina joku tykkää, että haluaa itseään varten käydä ja sitten se on se tässä hetkessä elämää silloin se oikea ikään kuin missio. Mikä voi muuttua koulutusmatkan aikana? Mitä sun elämässä voi tapahtua? Sä voit tunnustella sitä kautta, että mitä sun elämässä oikeasti voisi tapahtua, jos sä kuulisit sisäisen äänesi selkeästi. Miltä se tuntuisi ja mitä sun elämässä voisi tapahtua toisin, jos sä kuulisit sun oman sisäisen äänen selkeästi. Jos sä uskoisit sun omaan tarkoitukseen, osaisit ohjata myös muita heidän suurimman potentiaalinsa äärelle. Mitä sun elämässä voisi tapahtua, jos sä voisit työllistää itsesi sun omalla intohimolla ja sielun tarkoituksella. Se voi muuttua koulutuksen aikana. Eli sä voit tulla saamaan sun omaan elämään aivan valtavan upeat hyödyt. Kysymykset ja keskustelu. Mitä sä haluaisit tietää lisää koulutuksesta? Onko jotain muuta, mitä sä haluat kysyä tai kommentoida tässä hetkessä?
Olisi ihana mukana olevat, voisi laittaa chattiin, mikä tässä hetkessä resonoi sussa eniten ja siellä kotona, joka katsot myöhemmin tallenteelta, niin voit tunnustella, mikä resonoi tässä hetkessä eniten tästä, mitä ollaan nyt puhuttu. Mikä sulla jäi mieleen? Ja mä aina suosittelen, oot sä sitten mukana mun videon äärellä ihan vaan hetken tunnustelemassa, että mitähän se Jonna tänään taas höpisee, että ei mua oikein hirveästi edes nuo aiheet kiinnosta, mutta kunhan tulin mielenkiinnosta katsomaan. Tai sitten se on, että sä tulet oikeasti imemään siellä niin kuin sitä, että mihin koulutusmatkalle mä oon nyt lähdössä. Tai se, että sä et vielä ole mukana, mutta se on kiinnostunut tää, niin ihan sama, miltä pohjalta sä oot tässä hetkessä. Mutta mä aina suosittelen sitä, että jokainen tämmöinen vuorovaikutuksellinen tilaisuus, missä mä jaan jotain, ja sä oot siellä vastaanottamassa tai pureskelemassa, niin voi tarjota sulle jotain ja kannattaa tunnustella ihan sama missä keskustelussa tai missä videon äärellä tai webinaarissa tai luennolla oot, niin kannattaa tunnustella, että mikä tästä erityisesti jäi sulla mieleen, koska siinä saattaa olla joku viesti sulle tähän koko loppuvuoteen tai ainakin tähän hetkeen sun omassa elämässä. Onko sulla jo tunne, että tämä matka on sua varten? Eniten se, että tiedän olevani oikealla polulla nyt ja tässä. Aivan ihana kuulla. Kyllä todellakin. Tuntuu energia tänne asti. Olet ehdottomasti omalla polulla. Eli lämpimästi tervetuloa Dharma-tulkitsijakoulutus alkaa ihan pian. Ihana kun sä oot mukana. Joka oot mukana, sä tuut saamaan tällä viikolla multa sähköpostia. Ja jos et sä ole vielä mukana, eli mikäli se Dharma-tulkitsijakoulutus voisi olla just sua varten, niin toimi pian. Eli 15.9. asti voimassa on toi etuhinta 680 tai Dharma-jin ohjaajakoulutuksen kanssa 1999. Tai vastaavasti, jos sä oot jo aloittanut Dharma-jin ohjaajakoulutuksen ja sulla on siellä ollut oma etuhinta, niin ehdottomasti sitten toi 680 on se hinta, eli sun ei tarvitse yhteishintaa maksaa, koska siellä on ollut se ihan early bird niille Dharma-jin ohjaajille. Mutta nyt yhdessä yhdistelmäpolkuna, yhdistelmäpakettina toi 1999, jos et saa vielä kummassakaan mukana. Eli me mennään sitten seuraavan aiheen parissa Dharma-jin ohjaajakoulutuksen teemaan, kun mennään ihan pian, niin siellä sitten taas enemmän siitä, että jos haluat pelkästään siihen mukaan, ja mitä se tulee olemaan se koulutusmaksu. Eli no voin mä sen tässä jo kertoa, eli Dharma-jin ohjaajakoulutus tulee olemaan ensi keväänä 2800. Ja nyt sä saat yhteispakettina, jos et saa vielä kummassakaan mukana, niin 1999. Niin se on todella, todella edullinen. Eli jos sä mietit, että 2800 tulee olemaan Dharma-jin ohjaajakoulutus ensi keväänä, kun ovet aukeaa, ja sitten Dharma-tulkitsija tulee olemaan 1280. Niin aika tosi edullisesti nyt nämä pilottiryhmän hinnat. Eli liity mukaan ja aloita sun matka kohti omaa tarkoitusta sekä Dharma-valmentajuutta. Eli sieltä halistai.com sä pääset laittamaan mulle sähköpostia, kysymyksiä. Ja tosiaan, ketkä katsoo siellä tallennetta tällä hetkellä, niin laita niitä sun kysymyksiä ylös ja laita mulle sähköpostia info@halistyle.com tai sitten sieltä nettisivujen kautta yhteydenottolomakkeelta. Niin mielellään sitä kautta kaikki sellaiset kysymykset ja muut, sillä somen kautta niihin on aina vaikeampi jotenkin, niitä ei välttämättä tule saamaan sieltä ihan niin kuin nopeassa aikataulussa ja se, että paljon mukavampi vastata siellä sähköpostissa niihin kysymyksiin ja semmoisiin selkeästi koulutuksia koskeviin teemoihin, niin laita ennemmin sähköpostia kuin somessa kysymyksiä.
Ihana, kun sä olit mukana. Otetaan semmoinen pieni teekupin täyttöhetki, jos sä haluat mukaan tulla vielä hetkeksi aikaa juttelemaan Dharma Jinistä, niin me lähdetään, jos ei tässä hetkessä mitään suurempia kysymyksiä nouse. Jos nousee jotain, niin voi laittaa niitä ylös ja mä käyn täyttämässä vähän teekuppia.